Moikkelis koikkelis juuri sinulle siellä, juuri sinulle. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Jos kontsa kiinnostaa, niin muistapa laittaa kanava tilaukseen. Ai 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 ai. Huomenta rakkaille channelini seuraajille ja mukavaa aurinkoista lämmintä persjantaita. Sieltä pientä kajoa näköjään käy pimennysverhojen kuumenista. Täällä on kyllä, no toki toi telkkari on nyt päällä, mutta... Mut. Tehdäänpäs tämmöinen peliliike, minkä verran se kajoo tuosta... Noin! Täällä on kuulkaas aika hämärää, vaikka ulkona on todellakin... Aurinkoinen keli, pilvetön taivas todennäköisesti. On todella hyvät verhot kyllä. Se oli muistaakseni 25€ Chibale ja tuossa on 4 verhoa niin peräkkäin. Eli huntin sijoituksella niin ei ole ongelmia nukkua kyllä, kun liian valoisa olisi. Ja on, mutta ei ole mulla. Eikä tällä kyllä kuumakaan ole. Peittoa täytyy, siis peitto on tällä hetkelläkin mulla päällä ihan kokonaan. Kiitos viimalle siitä. Mutta semmosilla, sanoisinko suht koht maltillisilla sijoituksilla, investoinneilla, niin kyllä sen kesän saa menemään kuumankin ja kosteankin ja muuten varmaan aika tukalan kesän, niin saa vietettyä ja nukuttua kyllä ihan mieluisasti. Kyllä tosta ilmastointilaitteesta nyt jotakin hyötyä on. Ei ole tuskaista ja tunkkaista ja kuumaa ja kosteaa ja nihkeää nukkua yöllä. Ja päivälläkin on mukavaa täällä oleskella ja asustella. Täytyy aina kokeilla aika ajoin aamulla aikaisin ja päivällä ja iltapäivällä ja yölläkin. Sitä ei koskaan tiedä, että milloinka se mällykäinen sieltä irto. Ui, katsokaa! Siinä oli clean. Puhdastakin puhtaampi Trinity. Päästäänkö bonariin? Ei taida kyllä tämä mennä bonukseen. No. Ei voi enää mennä. Olipa se hyvä pikkuin. Anteeksi, olen tuossa hieman nestettä juonut. Se ei riittänyt. Riittäähän se trinariin. Riittää. Entäpäs tämä? Tiedättekö, tämä se on bonuspeli. Tämä se on bonuspeli. Kyllä. Noin kauniisti sieltä bonuspeli.
Ja siitä tietenkin lovella sitten. Lovessa on se suurin potentiaali, kuten näette. Kuten näette. Lovessa on suurin potentionaale. Retriggers, retriggers, more please, more please, more, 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 more. Give me three rickers. I told you guys and girls. Sieltä. Jumaliste. Nyt kärisee. Euromääräisesti ei ole vielä kärissyt, mutta freespinne ja retriggereitä ja kaikkea muuta mukavaa kyllä on kärissyt. Pakko tänne maksaa enemmän. Pakko. Maksimispinnit. Tyhmo. Ai. Ei riitä. Ei minnekään. Nyt pitäis Pitäis saada täyttä linjaa. Viittä leidiä. Silloin alkaa soita kärisemään. On nimittäin kertoa, että 25. Täyttä linjaa. No sieltä tulee sydämiä täyslinja. Hyvä. Kyllä on wildeja, vaikka muille jakaa. Toisiksi viimeinen spinni. Oi, katsokaa, mikä se siellä täyslinja. Oi. Ei, toi on kaunista. Aivan helkuti. Tai siis, ei kun itse asiassa, anteeksi, tämä onkin tämä Moon Princess 100, tää uusi Moon Princess, niin ei tästä tämä nyt ei ole mikään ihan monsteribonus. Tässä on nimittäin maksimivoitto ymmärtääkseni 15 000 X panos. Elikkä Jörö Betsillä niin 15 tonnia on maksimivoitto, mutta onhan tää nyt hyvää. On tää nyt hyvää bonaari. I'll take it any day and any night. I definitely take it. Helkuti hyvä. On hyvä tää on tästäkin pelistä. Perus Moon Princessastahan tämä olisikin aivan über monsteri, mutta tästä Moon Princess 100 pelistä ei ihan voi sanoa, että über monsteri. Mut hyvä, on hyvä. Mikä se tämmönen peli on? Mikä tää oikein on? Reaktoons. Hetkinen, tää kyllä näyttää niin jotenkin ihmeelliselle. Onkohan mä koskaan? En varmaankaan ikinä pelannut. Joo, tää on täysin joku uusi game. On sitä tullut rullattua tätä peliä. Mitenköhän paljon mä siis kierroksia ja spinnejä olen pyörittänyt tätä? Oi. Olipa se kaunis. Siihen se kuuluisa. En sano mikä. Näin. Anna mennä. Hyvä. Noin. Juuri näin. Ja nyt hyvä luhari. Ei tuo nyt ihan huono ollut. Ei toi nyt ihan, mutta ei kyllä ihan siis maailman paraskaan.
Ei. Mitään. Et kai trollonut tätä. Kyllä se mulle trollus. Ei ole kar... Jumali. Siinäpäs olisi kuulkaas hellepäivän safka vinkki. Ai, ai, ai. Ja kerta käyttö tämmöinen luksuslautanen. On muuten törkeän hyvää leipää. Skönarin unelma, saaristolaisleipä. Ihan tautisen hyvää. Juustoa, kylmäsavulohta. Tosin ei itseni kylmäsavustamaa niin kuin näkyykin. Tämä on tätä Pekka Poudan kylmäsavulohta. Oletteko te nähnyt sen klipin, missä Pekka Poudalla hieman lämmöt nousevat siitä kylmäsavulohesta? Sitten tosissaan tämmöinen ruokaisa salaatti, kananmunaa, perunaa, maalaiskinkkuakohan se nyt oli, ja tällä lailla alas huuhtelen huurteisella Bon Aqua sitruuna ja lime kaloriton kupliva juomalla. Maistetaanpas. Tää salaattikin. Ai ai. Aivan tautisen hyvää. Entäpäs siitä saaristolaisleipää, skönärin unelmaa, juustoa, Pekka Poudan kylmäsavulohta. Pekka Poudan lämmöt nostattavaa kylmäsavulohta. Ai ai. Siis tämmönen on niinku, tää on ääretön kautta 5. Juurikin passeli bueno tämmöiseen kuumaan kesäpäivään. Ei liian raskasta, tukevaa rasvaistakaan. On. On. Hyvä. Ai ai, kyllä. Maistuu. Kuka se sanoi? Maistuu, eikä se jeti vaan ollut. Maistuuko sulle alkoholi? Maistuu. On. Täytyy todeta, että on.